Tämän ohjeen aiheena on julkaisukanavan lisääminen omalle top 10 listalle. Kirjaudu ensin Jufo-portaaliin. Jos työskentelet tai opiskelet korkeakoulussa tai työskentelet tutkimuslaitoksessa, kirjaudu organisaatiosi tunnuksilla osoitteessa jfp.csc.fi. Tulevaisuudessa myös muut käyttäjät voivat tehdä top 10 listoja Jufo-portaalissa. Valitse rataspainikkeesta haluamasi julkaisukanavan nimen edestä vaihtoehto Merkitse top 10 listalle. Toiminnolla voit määrittää oman tutkimusalasi 10 tärkeintä julkaisusarjaa ja 10 tärkeintä kustantajaa. Tilastot top 10 listauksista tulevat julkaisufoorumin panelistien käyttöön. Top 10 sarakkeessa näkyy, kuinka monen käyttäjän top 10 listalle julkaisusarja tai kustantaja kuuluu. Julkaisusarjan tai kustantajan voi myös poistaa top 10 listalta valitsemalla Poista top 10 listalta. Omat top 10 listatut sarjat ja kustantajat voi hakea valitsemalla lisää hakuehtoja valikosta vaihtoehdon top 10.